Helvetin törkeistä uutisista hyvää päivää. Mitä teillä olisi sanottavaa niin kuin kansalaisina, että mitä kaupungista löytyy eriarvoisuuksia ja mitä epäkohtia on tullut tietoa? Olemme kuulleet esimerkiksi, että pidätettyjä henkilöitä on kiduutettu poliisilaitoksella. Onko teillä tietoa kyseisestä asiasta? Pitää paikkaansa. On. Pitää paikkaansa. 5-2 on varmaan tämän kaiken takana. Eli poliisilaitos kiduttaa kansalaisia. Onko minkälaisesta kidutuksesta ollut kysymys? Onko teillä tarkempaa tietoa kyseisistä asioista? Henkistä. Henkinen kuulustelu, että viedään ihminen todella syvälle siihen henkiseen keskusteluun, että 5-2 on. Että toinen murtuu. Murtuu. Voit nimettömänä kertoa meille helvetin törkeistä uutisista. Raimo Manninen, olemme täällä tien päällä tällä hetkellä ja haastattelemme täällä kaupunkilaisia, jotka ovat joutuneet kärsimään poliisin mitä. Minä viimeksi tänne. Sinä viimeksi tänne. Onko kyseessä ollut vesikidutusta? Minkälaista kidutusta? Henkistä kidutusta, semmoinen kuin yksikkötunnus oli 29. Se on niin henkistä kidutusta. Ihminen ajetaan niin ahtaalle ja syytetään ilman mitään todisteita, että Ja kaikesta. Onko käytetty fyysisiä keinoja? Onko työnnetty ruuvia pultilla sormeja tai jotain vastaavaa muuta? Vai onko kyse vain psykologisesta toiminnasta? Enimmäkseen psykologista. Se se syytti minua virkamiehen. Mikäs tämä nyt oli? Murhayritys, joo. Virkamiehen murhayrityksestä? Oliko syyte perätön omasta mielestäni? Erittäin perätön, koska kyseessähän oli tosiaan sellainen asia, että nämä poliisi alkoi ampumaan minua kohti. Ja joo, aivan. Siinä kohtaa kansalaiset hätääntyi, törmäsivät minun ja poliisin autoon. Se poliisi oli siis ulkona omasta autosta. Törmäsivät meidän autoihin ja minun autoon. Tönästiin sitä poliisia kohti ja se kaatui, niin siitä sain virkamiehen murhayrityssyytteen. Erittäin harvinaista, että poliisi on ulkona autosta. Yleensä nämä velliperseet ovat vain autossansa piilossa, eivätkä tule ollenkaan ulos sieltä, kun heitä yritetään saada jotakin vastuuseen tehoistansa. Erittäin mielenkiintoinen. Mikä te esititte. Oletko tietoinen siitä, että onko muille henkilöille tehty vastaavaa psykologista ja niin sanottua tällaista häirintää ja manipulointia? Mie uskon, että näihin kysymyksiin sinun oikealla puolella olevat henkilöt voivat vastata paremmin. No niin, yhdessä herroja on oikealla puolella. Sovitaan näin, että ei esittäydytä omilla nimillä, ettei tule mitään Joo, lehteen voisi sitten kirjoittaa, että mä oon vihreä Hitman. Sinä olet vihreä Hitman, niin okei, okay, selvä. Toi on Hitman määrä. Hän on Hitman. Joo, laita sinne ylös siihen videolle, että hän on Hitmani. No niin, onko herroilla siinä nyt sitten, onko teillä vastaavanlaisia kokemuksia asioista? Oletteko samanlaisen poliisin englanniksi? Ei kun sä voit kirjoittaa suomeksi, että vihreä hitman. Joo, mä kirjoitin Hintman. Hint, se on eri kaveri, se on semmonen, joka tykkää peräreijästä. Onko vastaavanlaisia kommervenkkejä tapahtunut, eli poliisi käyttää mielivaltaisesti keinoja kansalaisia kohtaan? Joo, meillä on yksi tapaus sattunut tuossa meidän kotikonnulla Keskimaassa. Okei, pystytkö yhtään valottamaan tätä? Älä kerro tarkempia sijaiteja tai muuta, ettei pysty. Minä valotan sen verran, että naispuolinen. Brudlataan nämä naamat sitten, ettei kato näy, kun ei ole. Joo, brudlataan näin. Joo, jatketaan. Naispuolinen konstaapeli. Joo. Tuli sanomatta mitään, antamatta mitään syytä. Joo. Löi rautoihin meidän kaverin. Jumalauta. Joo, kiihkeen aiheeseen.
No on varmasti ollut. Joo, joo, mitä sen jälkeen teki? Se syytti sitä varmaan siinä 10 minuuttia, että tyylisiä nyt työ olette tässä näin. Ja asia selvitettiin 10 minuuttia, niin joo. Asia selvisi, että proha... Ei ollutkaan mitään yhtä. Niin, ei ollut syytä laittaa edes sitä kaverirautoja, vaan oli virkamiehen niin kuin väärinkäsitys ja virka. Ja tästä mun puolesta pitäisi nostaa syytä. Emme voida käsiraudassa töitä tehdä. Ei tietenkään käsiraudat, kun ne on makuukammarin puolelta poliisilaitoksi. Joo, se on saatana kyllä on julkeita toimintaa. Ihan poliisin mielivaltaista ylilyöntiä. Niin, se on mielivaltaista ylilyöntiä. Minä voisin kommentoida. Pidättää tolleen kansalaisia. Juu. Ilman syytä, kertomatta tarkkaa syytä. Joo, joo. Pistää vaan rautoihin. Joo, kyllä. Vittu mitä toimintaa. Oliko Hitmanilla vielä? Minä voisin kommentoida sen verran tätä asiaa, että minuthan tosiaan tänään niin 3 kertaa uhkattiin pidättää voimakeinoin. Kyseessä oli siis sellainen tilanne, että minun auto oli varastettu ja silloin oli ajettu poliisi. Joo, ja sitten tuota... Me 2 tuntia olin poliisiasemalla niiden kanssa, väänsi siitä, niin oli vain yhden poliisin näkö minun autosta ja sitten minun sana, että minä en sitä tehnyt ja sitten minuutin vankeen. Oi saatana, aika härskiä toimintaa, pakko sanoa, kyllä on tosi röykeitä. Mites niin ootteko te kuullut mitään tällaisesta, kun me saatiin vihiä siitä, että noilla olisi noilla korjaamoilla jonkunlainen hintakaari? Onko teillä niinku tietoa tällaista hintakartelitoiminnasta? Nyt on kyllä aika uusi juttu. Mulla ei itsessään mitään tietoa. Joo. No meilläkin on tuossa tutkivat journalistit nyt sitten laitettu tuonne vähän selvittelemään, että mistä nämä tämmöiset vinkit on löytynyt. Meidän toimitukseen tuli viesti, että on jonkunnäköistä hintakartelia. Ihan niinku sovitaan tuolla niinku tavallaan ovien takana niitä hintoja ja tavallaan niin kuin semmoinen terve kilpailumieli puuttuu. Teillä ei ole siitä mitään tietoa. No, siitä ei ole, mutta semmoista asiaa voisin taas tässä nyt tuli tuosta mieleen, noista korjaamoista tuli mieleen, niin poliisit kysyivät multa tänään kuittia minun auton korjauksesta. Niin minä sanoin, että minä kuittia, niin ne sitten sanoo, että pitää käydä niiden tutkia sitä korjaamoa, että veronkierrosta. Vaikka minä sanon, että minä en ottanut kuittia. Se ei tarkoita, etteikö korjaamo olisi laittanut kuitteja tuota... Herranjumala, tässä on seuraava. Raimo Manninen, helvetin törkeistä uutisista. Seuraamme todella tarkasti niin sanottua veronkiertoa, mitä ehkä harrastetaan tässä kaupungissa. Kuulemiin! Noni. Raimo Manninen, helvetin törkeistä uutisista. Olemme täällä poliisin laitoksella odottamassa, että saamme jotain vastausta. Kansalaisia on psykologisesti kidutettu väärin perustein. Olemme saaneet viimeaikaisia tietoja siitä, että kaupungissa käytetään poliisin mielivaltaa. Raimo Manninen poliisilaitokselta jatkaa hetken kuluttua. Kansalaiset ovat syyttäneet, että poliisi käyttää mielivaltaisesti psykologista murruttamista väärin perustein. Okei. Onko teillä jotain vastattavaa tähän asiaan? No, ensinnäkin mulle ei nappulat riitä vastaamaan tähän ja toiseksi mä oon vaan töissä täällä, ei mulla ole mitään käsitystä, mistä sä puhut. Niin, mä oon ihan samaa mieltä, mäkin oon vaan töissä. Raimo Manninen, helvetin törkeistä uutisista, poliisi taas... Tuttuun tyylissä pakoilee vastuuta eikä ota kantaa mihinkään. Raimo Manninen, helvetin törkeistä uutista. Saataisiko haastattelua poliisivoimia kohtaan esitettyjä syytöksiä vastaan? No, mä en ole oikein henkilö niihin vastaava. Kannattaa vaikka poliisin numero, jos ette ole vielä laittanut, niin jotain korkea arvosta pyytää.
Niin justiinsa. Eli te rivipoliisit pystytte kiduttamaan kansalaisia ihan ilman mitään vastuuta ja sitten pitää aina joku korkeampi arvoinen tulla tänne kyselemään sitten ja vastailemaan teidän syytöksiin. Siis teidän syytöksiin? Niin kuin teitä on syytetty psykologisesta kiduttamisesta ja ihmisten murtamisesta voimakeinoin. Onko teillä mitään sanottavaa siihen? Niin kuin mä sanoin, niin mä en ole oikein missä kommentoimaan siihen. No niin, Raimo Manninen tältä poliisilaitokselta. Poliisi taas pakoilee vastuutaan tuttuun tyyliin eikä suostu ottamaan kantaa mihinkään asiaan. On se vain kumma homma, että täällä kaupungissa edelleenkin saadaan toimia näin verhoudutaan ylempien poliisihenkilöiden taakse, vaikka tämä on koettu ongelma jo pitkään. Raimo Manninen keskustan poliisilaitoksesta kuulemiin. Raimo Manninen helvetin törkeistä uutisista seuraa tilannetta poliisilaitoksen kulmalla. Mihin vittu tää menee? Meneekö tää telkkariin? Joo, tää menee telkkariin. Helvetin törkeät uutiset. Onko poliisilla jotain sanottavaa teitä kohtaan nostettuja syytöksiä vastaan? Kaupungilla tehtyimme gallupin mukaan, että syytetään psykologisesta murtamisesta sekä kiusaamisella. Jopa voidaan verrata vesikiduttamiseen kiinalaisittain. Onko poliisilla jotain sanottavaa? En oo kyllä itse tällaista huomannut ainakaan omassa toiminnassa. Mä oon yleensä aika kyllä nätisti toimia asiakkaiden kanssa ja missään tapauksessa tämmönen sallittu, jos joku tämmöistä tekee ja mun tietoa asia tulee, niin kyllä varmasti otan esimerkiksi poliisi 52, häntä on syytetty erittäin kärkkäästi tällaisesta psykologisesta häirinnästä. Onko sinulla jotain kommentoitavaa tähän? No ei mun nyt sillä erityisemmin oo, että... Mikä se toinen jätkä oli? 52, mikä se oli? Oliko sulla siellä paperilla ylhäällä? Oli se 24? Mikäs teidän poliisinumeronne on? Joo, mä oon 92. 92, erittäin hyvä. Joo, Raimo Manninen, helvetin törkeistä uutisista. Tässä tehdään juuri reportaasia poliisilaitokselta. Oliko teillä tässä minkälainen homma teillä oli tässä käynnissä? Saanko sen verran häiritä? Ihan mielenkiinnosta, mitä kuuluu poliisissa. Ei mikään tärkeä. Joo, mä en voi kommentoida tätä. Joo, totta kai kyse on kuitenkin siviilihenkilöiden välistä asiasta. Mitenkäs tämä herra tässä burgerhatussa, oletteko kokeneet, että poliisi vastaa teidän odotuksianne tässä kaupungissa? Tätä ei ole minkään niin kuin soraääniä esittää poliisilaitokselle. No, ei kyllä vastaa odotuksia. Aika erillä tavalla käyttäytyy, mitä odotan. Okei. Minkälaiset ovat sinun mielestäsi nämä käytöstavat, minkälaisen poliisin pitäisi täällä kaupungissa olla? Mitkä ovat sinun odotuksesi ja mitä olet niin kuin tällä hetkellä saanut vastakaikua poliisilta? No mä odottaisin kyllä poliisilta vähemmän voimankäyttöä, rauhallisempaa toimintaa, kyllä, asiallisempaa toimintaa. Kyllä, aivan. Raimo Manninen poliisilaitokselta, olemme erittäin paljon tässäkin tilanteessa samoilla linjoilla, mitä suuri yleisö on sanonut, että poliisi pakenee korkea-arvoisten henkilöiden ja sitä kautta tapahtuu näin oten välinpitämättömyyttä. Asiat eivät hoidu ja kaikki on niin sanotusti päin persettä. Onko poliisilla jotain kommentoitavaa tähän kyseiseen asiaan? Mitä asiat kaupungissa ovat? Anteeksi, nyt vähän kyllä varmaan toi mikrofoni jotenkin. Onko sinulla kommentoitavaa tähän asiaan, että mitenkä yleisesti ottaen poliisin asiat ovat tässä kaupungissa menneet näin päin persettä? Ei kai meillä nyt näin päin persettä mene ihan hyvin tässä menee. Pyritään tietenkin pitämään rikolliset pois saa turvallisuutta yllä. En sit itse kantaa, mitä muut on tehnyt, mutta minä... Joo, pakko kans lisätä, että kyllä osa poliisista on asiallisia, toimii oikein, mutta sit siellä on myös niitä, ketkä vähän sitten on... Mun maku ei oikein oo semmosia... Mitenkäs tämä yleinen poliisin esimerkiksi lupapalvelutoiminta ja muu tämmönen vastaama? Olemme kuulleet siitä erittäin paljon soraa ääniä, että te ette hoida tämmöisiä niin sanottuja kansalaisasioita, vaan olette ennemmin tutkaamassa
huippunopeita autoja jahtaamassa suurrikollisia. Onko sinulla mitään sanottavaa tähän? Miltä kanalta tää tulee tää ohjelma? No, eiköhän kukin poliisi tee sitä, mihin heidät on palkattu. Kaikilla ei ihan noihin lupa- ja kansalaisasioihin riitä kokemus. Jotkut istuu tutkalla ja jotkut hoitaa sit paperihommia. Niin se vaan kyllä. Meni. Joo, kyllä, kyllä. Joo, ymmärrettävä. Onko mahdollisuutta, että toimitus pääsi tutustumaan teidän putkatiloihin, että voisimme tarkastella ja tosissaan tässä meidän reportaasissamme saada nähdä, että todella mitään niin sanottu tämmöistä sadomasokistista dungeonia, missä kidutetaan kaikkia kansalaisia? Teidän täytyy kyllä varmaan nyt joltakin ihan ylimmältä taholta tätä kysyä. Joo. Aivan, tässä kävi juuri näin niin kuin sanoin, eli poliisi verhoutuu taas ylempien tahojen taakse, eikä kanna vastuutaan siitä, mitä kansalaiset sanoivat suoraselkäisesti. Kiitoksia Raimo Manninen poliisilaitokselta. Hyvää iltaa. Raimo Manninen, helvetin törkeästä uutisista. Olemme mekaanikon pajalle tekemään haastattelua mekaanikon toiminnasta ja siitä, onko kaupunki antanut mekaanikon toiminnalle kaikki mahdolliset resurssit, mitä on käytetty. Haluatko esiintyä omalla nimelläsi vai haluatko olla nimettömänä? Ei oo oikeastaan väliä, mä oon ihan Janne. Joo, Janne. Meillä on tässä haastateltavana Janne, joka on mekaanikolla. Ootko ollut pitkään mekaanikolla töissä? Vähän yli viikko. Joo, vähän yli viikko. Sehän on saatana puusepä ammatissa valovuosi. No joo, näin. Tämä on pieni porkkana tähän. Tuossa olisi tosissaan meillä tuo Sandking, jos siihen tosissaan tuohon korjauksen ja pesun viisit, niin kuvaamme sitä ammattitaitoista työskentelyä. Joo, mikä siinä on hajalla? Todennäköisesti takapoltti, mutta ainakin pitää vaihtaa. Ja toi toinen takasivulla näyttää olevan rikki, kun se on tuo sorjolle. Se polttaa niin saatanasti tupakkaa, että se tippuu koko aika alas. Sieltä on varmaan joku vaijeri poikki. Joo. No niin, aletaan. Selvä homma. Niin. Seurataan tässä sinun työskentelyäsi. Siinä ammattilainen menee auton kimppuun kuin saatana näätä haaskalle. Ei pelkää työtä ja tietää kyllä mitä tekee. No Janne, minkälaiset ovat yleisimmät viat, mitä tullaan korjaamaan tänne teidän toimisteeseen? Joo, meillä on tossa homma. Polttimoita mennyt rikki, aivan joo. Ikkunat on yleisiä, kyllä aivan. Joo, teillä on joku hyvä huoltosopimus sitten näiden kyseisten yritysten kanssa, jotka tuottavat näitä varaosia teille. Niin se on. On hän tekee bisneksiä. Kyllä. Auto saadaan tilattua aika lailla. Oh, aivan. Onko teillä tosissaan, onko tämä totta, että teillä on tämä korjauspiste ihan tälleen taivas alla? Että olette niin sanotusti sään armoilla? Sitten jos on kauhia vesisäjä ja synkkä keli, ei mennä nähdä pihalla eikä vermeitä. Tämä auto saadaan nosturille, niin voi siirtää tuonne sisälle, että sielläkin on. Sisätiloissa tehdään sitten korjaukset aivan kyllä. Oletteko saaneet tarvittavat työkalut kaupungin hallitukselta, mitä olette tarvinneet? Vai onko teidän tarvinnut itse kehitellä jotain vipstaakeja tähän asiaan? Tähän mennessä on kyllä selvitty näillä, mitä on. Aivan, joo. Ja olette olleet erittäin tyytyväisiä kuitenkin tähän kyseiseen toimintamalliin. Kyllä. Mitenkäs oletteko kuulleet, kun on ollut tuossa viime aikoina huhua siitä, että erilaisilla korjaamoilla olisi jonkunnäköistä hintakartelia? Onko sinulla sanottavaa tähän kyseiseen asiaan? Mä en oikeastaan. No tietenkin joo, kun olet täällä töissä, niin et käy muualla aivan. Kukas teillä on tämä päähenkilö, joka vastaa näistä teidän toiminnoista? Se on Niin, eli hänkin on Janne. Ette ole kuitenkaan sukua toisillenne. Aivan. Ja täälläkin verot maksetaan niin kuin rikulleen niin kuin kuuluu, koska olemme kuulleet tuossa, että joissain korjaavoissa harrastetaan niin sanottua veronkiertoa. Joo, ei tää on aivan puhas firma. Aivan, joo. Eli teilläkö on niin sanotusti kaupungin hallituksen sanelemat säännöt ja sen mukaan sitten nojataan näihin työskentelymalleihin ja muihin? Niin. Kyllä, aivan ymmärrän. Paljonko teillä käy keskimäärin asiakkaita päivän aikana?
se vaihtelee tosi paljon päivästä. Viikonloppuisin käy tosi paljon enemmän tätä viikolla. Osaatko sanoa esimerkiksi tuntiin, paljonko teillä käy tuntiin asiakkaita? Hiljaisena päivänä voi olla, että käy yksi. Joo, sitten ja sitten kun oikein kiiruinen päivä, niin käy... Joku kymmenkunta. Kymmenkunta, kyllä. Kuinkas paljon teitä tehdään niin sanottua tuunaustyötä, vai onko kaupungissa jotenkin niin, että tuunaukset autoihin ja niin sanotut niin kuin, muut jakautuvat muiden toimijoiden kesken jotenkin eri lailla? Kyllä, me tuunaillaan näitä yhtä lailla kuin joo, eli kaikkia laitetaan ja kaikkia ei korjataan, on se saatana Lada tai Fenderi. Niin se on. Joo, aivan hienoa toimintaa, aivan hienoa toimintaa. Ei nää mitään pahoja ihmisiä sittenkään. Jaha, sieltä meiltä tuli uusi haastateltava. Hyvää päivää, Raimo Manninen helvetin törkeistä uutisista. Kukas te olette? Mä oon Vili. Vili? Oletteko tuunaamon mekaanikon kanta-asiakkaita vai muuten vain tässä ohikulkumatkalla? Kyllä mä aika usein käytän mekaanikon palveluilla aina kun mahdollista. Kyllä. Mitenkä olette ollut tyytyväinen mekaanikon toimintaan? Onko toimintamalli teidän mielestä kansalaisia palveleva? Mä muutamaa työntekijää lukuun ottamatta, niin palvelu on mallikasta ja hyvä toimista. Eli on jotain sora-ääntä hieman havaittavissa tässä keskustelun alkumetreillä, jos saisimme tähän... Ottakaa me tämmönen rintamaan suuntaan tuonne kameraan päin, niin haastattelen teitä vähän tarkemmin tähän. Minkä ääniä sinulla olisi esittää tiettyihin työntekijöihin? No esimerkiksi ne ei suostu palvelemaan ja niitä sitten väleistä tai sitten niiden palvelutaso on erittäin heikko. Elikkä... turha pään autuminen. Elikkä on niin sanotusti havaittavissa mekaanikon toiminnoissa tietynlaista ylimielisyyttä ja niin sanotusta leipiintymistä. Oletteko antaneet tästä palautetta mekaanikon ylemmälle johdolle? En ole tavannut, niin en tiedä kyseisen henkilön nimeä. Aivan. Elikkä se on niin sanotusti, kun tulette tänne mekaanikon pajalle, niin se on vähän niin kuin heittäisi arpanopan tuohon asfaltille, että se kuka sattuu olemaan vuorossa korjaa millä tavalla niin kuin haluaa. Elikkä säännöllistä rutiinia ja niin sanotusti niin kuin tasalaatuista palvelua. Tämä on oikein mielenkiintoinen pointti. Raimo Manninen helvetin törkeistä uutisista. Olemme saaneet selville, että mekaanikon toiminnassa on hieman epätasalaatuisuutta ja hieman ylimielistä käytöstä. Palaamme tähän uutisissamme mekaanikon pajalta kuulemiin. Manninen helvetin törkeistä uutisista. Tulimme juuri Unicornin avajaisiin. Täällä on ilmeisesti uusi omistaja paikalla. Onko näin? Joo, kyllä on. Onko teidän nimenne mikä? Albert Hoberstroff. Albertti, onko Unicorni vaihtanut omistajaa useamminkin viime aikoina? On, mutta nyt ajattelin, että voitaisiin pitää samat omistajat jonkun aikaa. Kyllä. Onko yleisesti kaupungissa vaikea saada baarityön tekijöitä? Vai mistä johtuu se, että baarit ovat niin lyhytaikaisia ja matalalentoisia? Voi johtua siitä, että porukka on aika epäaktiivisia tosi nopeasti ja suurella osalla kiinnostus voi lopahtaa nopeasti. Kyllä. Baarityöskentelyhän on helvetin raadollista ja se vaatii kuitenkin tietynlaista intuitiota ja semmoista, että pystyy niin kuin luomaan uutta tapahtuman perään, niin sanotusti tyttöjä minkä verran täällä? Ja mitä? Onko teillä vakituisia tanssityttöjä täällä minkä verran paikan päällä? Kyllä joo, yhden yhtäkään. Joo, okei. Okay. Onko teillä haku päällä vakituisiin tanssityttöihin? On. Kyllä. Ja mitenkäs muuten, oletko pitkäaikainen veteraani niin sanotusti baarialalla? En ole. Ensimmäinen kerta kun baaria koskaan pyöritän, mutta... Aivan. Onko herralla minkälaiset aikaisemmat taustat, eli onko minkälaisia töitä tehnyt? Täällä, no siis suurimmassa on kyllä noita, mitä työkkäri tarjoaa, mutta kyllä. Oikein muuta.
Elikkä sieltä on... Mä harrastin tossa yhdessä vaiheessa. Mutta... Pesämunaa on kartutettu niin sanotusti rehellisellä työllä. Joo, aivan, aivan. Ei teillä kuitenkaan ole mikään kullankimallu silmissä, että äkkirikastumista haetaan. Aiotte olla pitkäjänteistä suorittamista, kyllä, kyllä. Tarkoituksena pitää tätä kyseistä baaria kuinka useana päivänä auki viikosta? Pyritään pitää joka ikinen päivä auki. No, joka ikinen päivä auki. Se on kova suoritus. Kyllä, kyllä, kyllä. Minkä verran päivästä pidätte yleensä auki? Onko 2 tuntia, tunti, 3? Muutamasta tunnista eteenpäin, että riippuu vähän. Juu, no, tervetuloa tänne Vanilla Unicornille. Tästä lähtien yritämme joka päivä pitää auki tätä. Kuri saapui toinen toimitusjohtaja paikalle. No niin, joo, helvetin törkeistä uutisista Raimo Vanninen. Tässä olemme tekemässä reportaasia uusien omistajien avaamasta unicornista. Tässä tosissaan videoreportaasia. Pystähän kuulen sieltä 5 rommelaa saman tien. Tosissaan on uusi omistaja parivaljakkojen kaupunki. Onko tarkoitus tosissaan, että palkkaatte aktiivisesti uusia työntekijöitä? No kyllä se on ollut tarkoituksena, että hommattaisi tänne mahdollisimman nopeasti ja paljon aktiivisia työntekijöitä. Täällähän on... Minkä verran teitä olisi tarkoitus tällä hetkellä työntekijöitä palkata? Joo, siis tällä hetkellä ei ole oikeastaan mietitty niin kuin sen verran tarkoitusta. Täytyykö olla niin kuin entuudestaan baarityöskentelykokemusta kautta jotain muuta tämmöistä? Mitkä ovat avut, millä tänne pääsee? Pistäs mulle sama. Henkilökohtaisesti mä oon sitä mieltä, että kunhan sä osaat jutustella niin kuin silleen mukavasti ja että oot töykeä, niin kyllä sä saat mun puolesta ainakin niin kuin, pääset harjoittelijaksi aika helposti. Kyllä. Mutta sä oot ollut mukava. Oletteko miettineet tällaista vaihtoehtoa, että teillä tulisi tanssijoiksi keikkaluontoisesti kaupungin naisväestöä? No siis onhan sitä ollut toki mietinnässä, mutta nyt ei olla vielä oikeastaan kerätty vielä sen enempää miettimään. No. Oletteko enemmän mieltynyt sitten miestanssijoihin? Nämä haastattelee näitä ihmisiä. Ei mielellään. Ei mielellään, eli naistanssijoita. Mitenkäs naisosapuolille olisi kuitenkin varmaan hyvä, että olisi myös miestanssijoita tarjottavana? No siis kyllähän tänne niitä miestanssijoita... Ei miestanssijoita. Ei voi tulla. Moro. Joo, ei miestanssijoita. Tämä Kalja. Mä Vanilla Unicornilla, niin saadaan tänne asiakkaita ja tulkaa pitämään tänne hauskaa ja kuuntelemaan hyvää. Moi Arno. Kiitoksia. No niin, Raimo Vanninen täältä Vanilla Unicornilta. Tosissaan miestanssijoita ei mielellään, eli täällä ei niinku viliviipereistä paljon viitata, mutta naistanssijat ovat erittäin tervetulleita. Vanilla Unicornille, kuulemiin. Raimo Vanninen Dirt-uutisista, hyvää päivää. Opistajanvaihdoksen yhteydessä on huomattu erittäin suuri epäkohta kaupungissa. Lupajärjestelmä poliisin toimesta on erittäin kankea ja sanoisiko vanhanaikainen, koska teidät olivat tuossa meidän haastattelussamme ja sen jälkeen oli tarkoitus nauttia erittäin hyvät kahvit, tummaa paahtoa ja siihen sikaarit päälle, niin sikaarilupia ei ole edelleenkään saanut. Laahaako poliisilaitos todellakin jossain kivikaulassa vai mitä paskaa tämä on? Raimo Manninen Unicornilta, kuulemiin. Paras. Ja Raimo Manninen Unicornilta, täällä on actionin ytimessä. Laita puukko pois. Se lapukko. Molemmat rauhoitut. Molemmat, hei nyt sinäkin laitat. Etäisyyttä. Anteeksi, minä tarjoan kaljan sinulle, käykö? Millä sen kurkku auki? Ai! Nyt lopettakaa. Onko meillä portsareita täällä, saatana? Kuule, Saku. Mun on parempi poistua. Mitä? Multa veloitettiin se oluen hinta, niin sähän annat sen oluen. Jaha, mikäs täällä on tilanne? Tää on joku petos.
Petos! Raimo Manninen unikornilta. Täällä on havaittu jonkunlainen petos. Hyvää päivää. Saisinko herran haastattelun? Kyllä. Elikkä mistä on kyse? Petoksesta? Kyllä, minulta veloitettiin 80 euroa yhdestä oluesta, enkä saa. Etkä saa olutta? En saa. Oletteko saaneet porttikielon kyseiseen ravintolaan vai onko teillä jotain aikaisempaa rikettä, minkä takia ette saa olutta? Mikä täällä on homma? Ei minkäänlaista. Ei vaan halua palvella. Raimo Manninen Vanilla Unicornilta. Palvelun laatu on todennäköisesti heikentynyt viime aikoina. Kuuleviin. Älkää tuntä! Nyt vittu sitä lattiata, mulla menee hermo. Action! Nyt vittu sitä lattiata, menet vaikka... Jaha, jaha! Istut siinä. Ei ne mennyt. Menee vaan hermo tällä hetkellä. Vittu! Se oli vaan hukkaus, ei tapahtunut puukotusta. No ei, kun mä en löytänyt siitä. Et löytänyt herrasta puukkoa vai oliko uhkaus vai lievä? Kyllä. Uhuhu! Vajipaitasta löi niskaan! Ai! Kova musiikki, kova musiikki, noin nyt hyvä! Vili älästä, toi kova ääni älästä. Kyllä nyt vittu soikin. Ei täällä on jääteet. Manninen Vanilla Unicornilta. Aikaisemmat ovistajat ovat ilmeisesti varastaneet kassasta tiettyjä tuotteita, jotenka... Ei vittu. Saatoi hakata. Erittäin hankalaa uusien... Omistajien pitää... Vittu se hakkaa... Ei löydy mangojääteitä. Raimo Manninen helvetin törkeistä uutisista, hyvää päivää. Olemme täällä Vanilla Unicornin parkkipaikalla ja eteemme tuli eri nuori herra, joka haluaa esittäytyä. Mitä hommaa teet? Mä poistakaa kysymyksen. Mä en... Mulla on niin paljon karvaa, että mä en kuule. Niin, että mitä hommaa teet täällä, kun on noin komea toi leukavarta. Mä heilutan mun peppua ja saan rahaa. Oo, oletko Vanilla Unicornilla töissä? Totta kai. Okei, paljonko sinulla on kuukausi tulot? No, ei vielä mitään, en saanut mitään. Elikkä ilmaisiksi heilutat persittesi lavalla? Kyllä mä saan tippejä, anna tippejä vaan. Joo, et sä oo heiluttanut mulle persittä, et sä nyt mitään tippiä saa. Mutta niin, suosittelisiko kaikille muillekin nuorille herroille, tulemaan perseen heilutukseen Vanilla Unicornille. Totta kai. No niin, Raimo Manninen helvetin törkeät uutiset. Ei muuta kuin persettä keikuttamaan vaan Vanilla Unicornin lavalle ja tippejä satelee. Kuuleviin. Niin, Raimo Manninen ja helvetin törkeät uutiset. Olemme tulleet tänne Keskimaahan Tuunaamolle, joka on perinteikäs Keskimaan autotyyssiä, missä laitetaan autoja. Ja meillä on tässä Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Kuinka pitkään Tuunaamo on toiminut Keskimaalla? Tuunaamosta 2019 asti. No niin, ollaan autoja laitettu. Oletko ollut itse alusta saakka toimitusjohtajana? No, kyllä olen. No en nyt alusta saakka, mutta 2019 vuodesta lähtien olen ollut toimitusjohtajana. Joo. Ja asiakaskunta on vakiintunut ilmeisesti teillekin tälle Keskimaalle melko lailla hyvin. Aika lailla, että meillä on vakio asiakaskunta, mitkä käy täällä aina laittamassa jo. Vai ei ollut vähän, että ei vakio asiakaskunta vuosien välillä. Että... Kyllä. Voidaanko mennä tarkemmin katsomaan näitä teidän tiloja, missä työskentelette täällä? Joo, ilman muuta voidaan mennä katsomaan. No niin, tässä on tämmöset ihan hienot ovet, eli jos ovet ovat kiinni, niin ilmeisesti ette ole auki. Joo, kyllä. Mainostatteko kuinka paljon tonne Twitteriin muuta vastaavaa? Päivittäin, että tällaisilla pikkufilmoilla, niin se on vähän pakollista mainostaa sitä. Aivan. Teillä on tässä pesupalvelut, löytyy... Joo, pestää autoja ja... Joo, ja sitten teillä on ihan auton korjauspalvelut, renkaiden paikkaukset, muut vastaavat löytyy täältä sitten. Joo, kaikki onnistu löytyy kaikki. Onko teillä jotain spesiaalia, millä te pystytte kilpailemaan esimerkiksi muuta
muuta kaupungin pajaverkostoa vastaan, eli onko teillä jossain tietyissä, anteeksi mä käännän vähän tätä, jotain, niin onko teillä jossain esimerkiksi halvemmat hinnat kuin jossain toisissa osissa? No, varmaan ehkä jostain ulkoisia osia, näitä niin kuin boilereita ja sun muita, niin se ehkä vähän halvempaa, mutta... Joo, eli se joo. On teillä tavallaan semmoinen myyntivaltti sitten, että pystytte siinä hyvä vähän... palvelu, ollaan saatu kymmeniä tavallaan palautteita, että ollaan niin hyvä palvelu, että... Joo, tulee onko teillä paljon työntekijöitä täällä firmassa? Todella paljon. Kyllä. Että ollaan lähes koko ajan auki. Eli olette niin sanotusti yksi kaupungin aktiivisimmista korjauspaikoista. Kyllä näin on. Onko vuosien varrella tullut mieleesi jotain esimerkiksi sellaista, mitä toivoisit enemmän kaupunginhallitukselta, mikä voisi panostaa tähän teidän toimintaan, vai oletteko yleisesti erittäin tyytyväinen? No ei, mä kaupunginhallistolla ollut melkein tyytyväinen, mutta sitä en kommentoi nyt. Joo, okei, aivan ymmärrän tämän täysin, että haluat pitää niin sanotusti mölyt mahassasi. Eli tosissaan tässä tapahtuu teillä huoltotoiminnot. Mitäs teillä tuossa sivussa sitten tapahtuu? No, siinä me ollaan yleensä hinkataan autoja puhtaaksi ja pestää parhaimmalla, mitä löytyy. Teillä on tämmöiset vahaus ja kova vahat ja pesusysteemit sitten tuossa ja tuota. Kyllä. Kyllä, kyllä. Aivan. Tuolla tosissaan meinaa on tosissaan tuolla kulman, ajoimme sinne muutaman auton mallille, mitä tällä Japen pajalla on tosissaan laitettu, niin menkäämme seuraavaksi katsomaan niin. Raimo Manninen ja helvetin törkeät uutiset, olemme tulleet Japen tuunopajan tänne takapihalle, ja tässä näkyy oikein hyvin laajalla skaalalla 3 autoa, mitkä on täällä laitettu minttiin kuntoon tällä hetkellä. Tässä niin kaikki ovat kumman sävyisiä, mutta kyllähän täällä vissiin Jape saa värejä, ettei kaikki ole pelkkää mustaa. Joo, kyllä meillä maalaus onnistui ja enimmäisosa kansa haluaa pelkkää mustaa väliä, että sitä meillä löytyy isomäelle tuleva. Eli voidaan sanoa niin sanotusti, että teillä laitetaan perseestä perämoottoriin kaikki kuntoon. Juuri näin. Hyvää päivää, Raimo Manninen, helvetin törkeät uutiset. Mitä olet tykännyt olla töissä tuunaamolla? Olen tykännyt. Olen viettänyt yli puolen vuotta Japen leivissä ja mukava on ollut. Ja rehti on työantaja. Ja työympäristö on mielekäs. Työympäristö on mielekäs, ei ole mitään. Palkat tulee ajallaan ja kyllä, muutenkin. Kyllä, ne tulee ajallaan, että ikinä ei ole tullut myöhässä. Työolosuhteet on kunnossa. Joo, se on, mutta... Mutta, mitä? Mutta... Joo. Jaha, okei, okay, aivan. Annetaanko pyöriä? Morjesta! Annetaan vaan! Joo. Noniin, kädet myös vaan. Joo, päivä. Hyvää iltapäivää. Uutiset. Joo, kädet myös. Joo, tällaisia persereikiä täältä löytyy. No niin, jääpä vähän pienempää tuolta. Saanko tässä haastattelun herroilta? Helvetin törkeistä uutista, Raimo Manninen. Erkyl, minä vie tämän sinun nyrkkinä. No joo vaan. Saanko me lähettää jältäkin nyt katsoa? Vittuile! Me ollaan tää kamera vai? Laske sä tohon maahan hetkeksi. Erkele ammunka saatava. No, me ollaan tää poikki. No, minä tykkään harrastella. Katsotko sä nämä autot kokonaan läpi? Opaan nyt sitten. No. Kaikki. Joo. Se on sitten hyvin kiilotettu. Nyt se puhelin pois. Mitä vittua? Sorki, kattelin vaan Twitterin, mikä tän ryhmä on, niin oli kai muistanut. Ootteko näistä autosta mitään? Ei. Joo. Jätetäänkö nää kuva heidän lähetystä? Joo, itseasiassa nää vois haastatella meidät niitä.
No en minä tiedä, yksi auto kyllä päätä sen verran. Tämän voisi kyllä niin, tehdä haastattelun Raimo Manninen, helvetin törkeet uutiset. Niin tuota, onko teillä, haluatteko haastattelun jossain tuossa? No, sillä on joku iso hätä. No mulla on kyllä täällä jätkällä. Raimo Manninen, helvetin törkeät uutiset, olemme tilanteen ytimessä. Mä sanoisin mitään. Tiukasti seurataan tilannetta, mikä tässä on kehkeytymässä. Jännittävää, jännittävää. Suoraan alipista. Otetaan, mennään me tonne vähän aidan viereen, niin saadaan isompi perspektiivi. Tästä katsotaan tuota. Tilanne kuumottuu. Kyseessä on ilmeisesti eskaloitunut kiista monesta asiasta. Niin, säkin Jape vaan tonne seinälle. Tuunaamon toiminnassa on havaittu ilmeisesti jonkunlaista epäristiriitaa. Nää kaikki on katsottu jo. Lähetä vittu. Sinut... Sä et vittuille. Oi. Pahat tilanteet. Kovaa peliä Bostonissa, Raimo Manninen. Helvetin törkeistä uutisista. Elikkä Raimo Manninen törkiuutiset täältä Tuunaamolta. Tuunaamo palvelee teitä melkein 24/7. Jos tarvitsee henkilökohtaista opastusta auton tuunaamisessa, ottakaa yhteyttä ammattitaitoisiin henkilöihin. Raimo Manninen, törkyuutiset, kuulemiin. Raimo Manninen, törkyuutisista, hyvää päivää. Olemme täällä Tuunaamolla, missä on tapahtunut erittäin vakava accidentti. Seuraamme sivusta, kun poliisi hoitaa kenttäoperaatiota. Mikäs täällä on tota meininki? Olen laittanut sidettä siihen ja mä koitan auttaa. Mä koitan katsoa, että henki on kääntänyt sen tuolle oikein. Erittäin tarkkaa työskentelyä poliisilta, asentaa kiristyssidettä juuri henkilön reiteen. Ilmeisesti ensiaputaidot ovat erittäin korkealla poliisivoimissa. Kyllä tämä jää sen. Sitten loppujen lopuksi ammusti vielä polveen luissia. Joo, nämä on aina surullisia työkohteita nämä. Onko poliisi... Kuinka vakavasta asiasta kyse? Onko polvi kuinka tohjona? Aikaan tää tästä virkoa. Poliisi sanoi kyllä tää tästä virkoaa. Juu, aivan. Siinä on erittäin kipelät tilanteet menossa. Ensiaputaito on kullan kallista. Katsokaa kuinka ammattilaisen kädet käyvät. Ne ovat kuin kirurgin veitset kohti voita. Onko tullut Tinderiin paljon viestejä? Joo, no hyvä. Muutama. Noin komealla miehellä varmaan Tinderissä on vientiä. Kyllä. No niin, onko Tinderi käynyt kuumana? Ei oo. Kyllä minä ihmettelen, koska on noinkin hyvännäköistä poliisista kysymys. Jos olisin nainen, voisin sanoa, että minä ihan herun tässä. Toimittajasta voi sanoa montaa verimiettä. Jaa, kiitti. Siinä huomasitte, kuinka ylimielistä on poliisin toiminta pressiä kohtaan tapahtumapaikoilla. Mikäs se mun poika? Katsokaa. Henkilö on saatu ilmeisesti virkoamaan sokista. Läpireikää, että onks luoti mennyt läpi vai onks se vielä sisällä? No se on kyllä onneksi mennyt läpi. Ai jumalauta. Jape, mitkä ovat viime hetken tilanne ja tunnelmat? Voitko kertoa? No ihan vitu paskat, saatana, kun oma ukko ammattu oloveen, en tykkää ollenkaan. Sanotko kyseiselle henkilölle terveisiä? Tästä voit välittää suorassa lähetyksessä. Joo, älkää vittu tulko tänne mitään aamuskelle pihaa vittu, että me koetan täällä tuontaa autoa ja vittu laavassa ja sun muuta, niin vois painoa vittu vittuun, se on tänne aamuskelijat. Raimo Manninen, törkyuutisista Tuunaamolta. Päätämme reporteisin tähän. Tuunaamolla erittäin kiihkeä. Raimo Manninen, törkyuutisista, hyvää iltaa.
Olemme tässä tuunaamolla seuraamassa traagista ampumatapahtumaa ja ihmettelemme suunnattomasti kyseistä seikkaa. Kuinka kolme poliisia on samassa polussa, vaikka voi ilmeisestikin kolmen poliisin tahosta miehittää kolme autoa. Nyt kuitenkin kyseiset poliisit ajavat vain samalla autolla. Onko tämä vääryys kansalaisia kohtaan? Raimo Törkki uutiset, kuulemiin. Raimo Manninen täältä Keskimaasta, hyvää iltaa. Kysytään tästä kansalaisilta, mitä mieltä kansalaiset olette tästä, että poliisiautot miehitetään kolmella poliisilla, kun järkevämpää miehittää kolme poliisia jokainen omiin autoihinsa, jolloin apu pääsisi ympäri kaupunkia? Luissi voi puhua. Voitko toistaa kysymyksen? Se, että mitä mieltä olet siitä, että kolme poliisia on samassa poliisiautossa, kun kolme poliisia voisi olla kolmessa eri poliisiautossa, jolloin saisimme miehitettyä koko kaupungin paljon paremmin poliisivoimien toimesta ja he pääsisivät... Mitä mieltä olet tästä? Totta kai poliisin pitäisi toimia parettain, mikä niin kuin on niin kuin todennäköisesti lainsäädännössä kirjoitettu, että poliisi ei saa liikkua yksin, että sillä pitää olla pari. Mä ymmärrän, yksi jää ilman paria, niin se otetaan kyytiin. Mutta vaikka kuinka hölmöltä se kuulostaa, että kolme poliisia yhdessä autossa, mutta... Mitenkäs joissakin poliisiautossa, kun tekee tämmöisessä poliisin mustangeissa, on vain yksi henkilö aina paikalla autossa? Siellä ei ole koskaan ketään muuta kyvissä. Onko kyse siitä, että poliisilla on erilaiset säädökset erilaisten arvojen mukaan? No se voi olla, että korkeampi arvoinen voi olla varmaan yksi, jos on kokenut näissä tilanteissa. Se pystyy liikkumaan, partioimaan yksin. En tiedä, en ole perehtynyt, mutta... Aivan. Ymmärrän ysken. Raimo Manninen Keskimaasta. Päätämme tämän reportaasin tähän ja olemme sitä mieltä, että kyllä poliisin pitäisi hajauttaa voimavaroja tehokkaammin. Hyvää illanjatkoa. Kuulemiin. Raimo Manninen helvetin törkeistä uutista, hyvää päivää. Olemme juuri auenneen keskustan kaupan tiskille ja haastattelemme kauppiasta. Hyvää päivää, mikä on? Hyvää päivää. Tähän menee heti helkkuun hyvin, mutta voitko toistaa, kun loppaa se vähän kesken? Niin, että mikä on herran nimi ja mikä on kaupan nimi? Minä olen tosiaan Mäkelän Eetu ja keskustan kauppa kyseessä. Keskustan kauppa. Oletteko keskustan niin sanotusti kilpaileva yritys tälle Pentin sekatavarapuolille, mikä on Keskimaassa? Eiköhän nyt jokainen yritys kilpaile keskenään aito. Juuri näin, aivan. Minkälaista tarjontaa teillä on tuotteissa? Täältähän nyt löytyy laajasta laitaa aivan kaikkea. Eli te olette myös tämmöinen niin sanottu sekatavarapuoti, joka myy niin sanotusti perseestä perämoottoriin. Kyllä, mutta eiköhän meillä tuolle puoli ja toisin tavaroita, mitä toisella on myynnissä ja mitä toisella ei. Aivan, kyllä, juu. Oletteko tosissaan pitkään toiminut kauppiaana tässä? 10 minuuttia, 15. Aivan. Onko teillä tarkoitus olla minkälaisesti auki päiväsaikaan? Kaipaatteko uusia työntekijöitä? Onko teillä rekry käynnissä? Tuohon en osaa vastata muuta kuin itse pyrin kaiken ajan tällä kaupalla olemaan mitä muuten vaan kerkiä. Aivan. Vähän paremmin ollaan auki. Onko teillä esimerkiksi, jos joku kaupunkilainen katsoo tämän TV-insertin ja olisi kiinnostunut tulemaan töihin, niin onko teillä mahdollista tulla, että tänne tulee joku henkilö ja tulee niin kuin teillä haastateltavaksi työpaikkaa varten? Tuohon en kyllä osaa vastata, että johtajalta saa paremman vastauksen tuohon. Aivan, eli teitä on tässä jo kuitenkin työntekijöitä monta. Kyllä meitä on. Tarkkaa määrää en kyllä muista, mutta useampi. Useampi. 10? Taitaa olla alla. Aivan. Ei mitään. Erittäin hyvää päivänjatkoa teille ja toivotaan menestyksekästä piasuraa täällä.
Raimo Manninen helvetin törkeistä uutisista päättää reporteisin tänne kaupalle. Kuulemiin. Raimo Manninen helvetin törkeät uutiset. Olemme täällä parkkipaikalla haastattelemassa kaupunkilaisia. Hyvää päivää. Iltaa. Ilta. Onko teillä jotain sanottavaa kaupungin nykyisestä meiningistä? Mitä tykkäätte poliisilaitoksesta, ensihoidosta, yleisestä häpityksestä? Sana on vapaa. Hiukka vaikea antaa mitään yleistä mielipidettä, kun tuolla satamassa asustellaan harvemmin sieltä pois tulla. En oikein tiedetä, mikä on kaupungin vero tällä hetkellä. Ai te olette säätänä noita sataman supikoiria. Roskispandoja. Roskispandat. Sataman roskispandat ovat tänne tulleet. Niin, mitkä laittaa on satamassa toiminta? No siellä on hiukkasen huolestuttua rekkapenään takia. Siellä suurilla rekoilla hirveitä nopeuksia. Rekkapenat aiheuttavat teille päävaivaa. Kyllä. Rekkapenat aiheuttavat päävaivaa kyseisille supikoirille. Ilmeisesti siellä ajetaan ylinopeutta, mikä ei ole sallittua kaupungissa. Onko virkavalta puuttunut mitenkään tähän kyseiseen tarpeen? Onhan tuo virkavalta. Meidän lempparipoliisi 5-2 tässä vastikään jakoi oikeutta eräälle meille, kun eräs rekkapena yritti julmasti ajaa yhden roskispännön. Elikkä, eikä mennä niin, katsotaan vastuuta teoista. Elikkä niin sanotusti kakkua tuli heilahtamalla. Kyllä. Se on oikein hyvä kuulla. Mitenkäs te olette tyytyväisiä ensihoidon kyseiseen tilanteeseen, mikä tällä hetkellä vallitsee kaupungissa? Ensihoito on kieltämättä hiukan liian vähän. Tai syvässä olisi vähän aktiivisemmin. Elikkä ensihoitoon kaivattaisiin kipeästi lisää miehitystä. Kyllä. Mitenkäs muuten yleisesti kaupunkilaiset käyttäytyy teitä kohtaan, roskispandoja? No onhan kaupunkilaisilla ennakkoluuloja näitä roskispandoja kohtaan ja todella paljon väärinymmärryksiä. Kyllä, minkälaisia pystyy valottamaan yhtään, mikä on tämä väärinymmärrys? No roskispandojahan pidetään nyt suoranaisesti tuhoeläiminä. Aivan, olette saaneet tuhoeläimen leiman. Mutta olette kuitenkin hyvää tarkoittavia henkilöitä, ettekä halua kuitenkaan mitään pahaa kenellekään ihmiselle kaupungissa, jotenka se on vähän väärä mieliyhtymä. No juuri näin. Aivan. Olisiko teillä jotain viimeistä spiikkiä tähän, että mitä haluaisitte sanoa helvetin kaupungin tasamaan tallaajille? Auto, eikö se kaupungin paras paja? Ja auttakaa meitä taistelemaan rekkapenojen sortoa vastaan. Joo, ja autoyksikön pajalta voi ilmoittautua halukkuutensa osallistuu Pelastakaa Roskispandat ry:n kuukausilahjoittajaksi. Aivan. Aivan loistava haastattelu. Raimo Manninen, helvetin törkeät uutiset päättää tästä roskispandojen haastattelu. Kuulemiin. Helvetin törkeistä uutista, Raimo Manninen, hyvää päivää. Olemme täällä helvetin kaupungin torilla. Ja täällä on, mikä teidän nimenne on, herra? Jyri. Jyri on haastateltavana. Mitä Jyri tykkäät keskustan toiminnasta tällä hetkellä? Onko kansalaisella helppo olla kaupungista? Oi juu. Vähän on kyllä tylsää ehkä. Jotakin aktiviteettia voisi olla. Eli enemmän aktiviteettia. Minkälaista aktiviteettia kaipaisit kaupunkiin? Jotakin järjestettäisiin jotakin pillen tai jotakin festareita. Aivan. Eli haluaisit niin kuin yleismaallisia viihdykkeitä paljon enemmän kuin mitä tällä hetkellä on tarina. Mitenkä olet tyytyväinen kaupungin työtarjontaan? No, vähän on heikkoa, mutta sillä mennään. Mikä on mielestäsi niin kuin heikko asia? Eli mitä haluaisit... Palkka. Niin kuin... Palkka on liian pieni. Kyllä. Mitä hommaa teet tällä hetkellä kaupungissa? No riippuu vähän miten tulee eteen oikeastaan mitä aktiivisesti. Aivan, joo, kyllä. Mikä on työkkärin töistä ollut tällä hetkellä mielenkiintoisin homma, mitä olet tehnyt? Postiduuni varmaan. Joo, onko siinä palkka mielestäsi kohtuullinen? No vähän matala, mutta kyllä sillä pärjää. Sillä pärjää, eli peruskulut saadaan kattoon. Mitenkäs yleisesti ottaen yleinen hapitus kaupungissa? Onko kaupungissa turvallista mielestäsi olla? On, mutta... No joo, on.
On, mutta voitko tarkentaa hieman? No välillä on vähän semmosia outoa porukkaa liikkeellä. Outoa porukkaa liikkeellä? Mikä sinun mielestä on outoa porukkaa? Maskipäitä. Maskipäitä? Elikkä kaupungissa on mielestäsi liikaa maskipäitä? Joo. Onko poliisi yrittänyt puuttua mitenkään tähän maskihommaan? Onko mielestäsi liian tehotonta vai? No ei oo mitenkään puututtu asiaan mun mielestä. Aivan, aivan. Raimo Manninen helvetin törkeistä uutisista päättää reportaasin täältä torilta ja sanoo, että liian vähän poliisi puuttuu maskinaamoihin. Ilmeisesti turvatonta täällä. Kuulemiin. Manninen, helvetin törkeät uutiset. Saatiin täällä taksikuski kiinni juuri osimoilteen näin kaupungista ja kysellään taksikuskin kuulumisia. Hyvää päivää. Päivää. Tauno Koistinen. Tauno Koistinen, kyllä. Mitä olet tykännyt olla taksissa töissä? Mä oon tässä oikeastaan vasta toista päivää tekemässä, että ihan aloittelemassa tutustumassa näihin hommia. Ihan mukavaa ollut tähän asti. On ollut, joo, aivan. Joo. Onko teillä taksissa minkä verran työntekijöitä tällä hetkellä? Tässä mä tarkistan. Joo, ei se tarvi olla niin pilkun päälle. Joku kymmenen. Joo. Onko teillä aktiivisuutta kaikkina vuorokauden aikoina olla paikan päällä palvelemassa helvetin kaupungin kansalaisia? Päivisin on tietysti ja iltaisin aina aika paljon töitä, että silloin on paljon porukkaakin, mutta yöllä ei välttämättä ole mitään tekemistä. Aivan. Olisiko sinulla jotain sanaa helvetin kaupungin kansalaisille, mitenkä he voisivat parantaa taksin toimintaa täällä? Älytetäänkö taksi liian harvakseltaan paikalle? Joo, toi on vähän, ja sit kans aika paljon se, että jos sen taksin tilaa, niin sit kans se otetaan, että välillä tulee semmoista tilannetta, että soitetaan taksia, ja sit kun on mennyt paikalla, niin sieltä on tyyppi saanut kyydinkin jo, että se on vähän ajan hukkaa. Aivan joo, eli siinä käytetään tavallaan väärin teidän työaikaa, ja toisaalta, että ei malteta odottaa sitä, että joo, te vastaatte siihen kyseiseen viestiin. Joo, toi kärsivällisyys tähän homma, että me ei ainakaan ihan aina päästä siihen ihan heti paikalle, että onko teillä yleisenä käytäntönä, jonoutatteko te näitä kyseisiä keikkoja sille, että te laitatte viestiä näille asiakkaille, että odottakaa hetken aikaa vai mikä teidän käytäntönne on? Joo, tollanen, että heti kun viesti tulee, niin pistetään heti, että kauan menee suunnilleen tai ollaanko suoraan tulossa. Ja aivan. Eli pitkäjänteisyyttä enemmän kansalaisille, että odottakaa maltilla taksikuskia. Taksikuski varmasti tulee hakemaan teidät, koska he palvelevat kaupunkilaisia. Kyllä, juuri näin. Onko teillä rekryt käynnissä tällä hetkellä taksiin? Onko teillä eiköhän siellä ole. Itsekin pääsin vasta tässä pari päivää sitten. Niin kansalaisfoorumeiden kautta, kun laitoit työpaikkahakemuksen vai kyllä, mitä kautta lähestyit? Aivan, joo. Elikkä ottakaa yhteyttä kansalaisfoorumeiden kautta, jos haluatte taksiin työhön, ja tässä todellakin näette aktiivisen taksikuskin, joka kaipaa aktiivisia muitakin kansalaisia. Olisiko vielä joku vapaa sana tähän? Mitä olette mieltä poliisilaitoksen toiminnasta, ensihoidon toiminnasta? Olisiko jotain parannettavaa kaupungissa kenties? No tietysti voisi olla enemmän valvontaa. Kyllähän tossakin just ajoi toi joku auto on helvetin kovaa tosta ohi, että vaarantaa teidänkin turvallisuutta tuommoinen tavallaan lain niin kuin, mitenkä se sanotaan kauniisti, rikkominen. Että rikotaan lakia aivan. Joo, kyllähän tommonen kaahailua aiheuttaa paljon just taka-ajoja ja muita vaaratilanteita, joka sit kans kuormittaa noita ensihoidon työntekijöitä. Ja voi niitäkään ne, kun ei aina ole paikalla, niin onko takseja ryöstetty muuten viime aikoina ollenkaan, että oletteko saaneet olla rauhassa taksissa? Olen ainakin, eikä radioa tullut mitään, että ei tossa aivan. Parin päivän aikana ainakaan mitään. No niin, se on oikein hieno kuulla ja ei muuta kuin hyvää työpäivän jatkoa teille ja Raimo Manninen helvetin törkeistä uutista päättää reporteesin taksikuskin kanssa tänne. Kuulemiin. Raimo Manninen, helvetin törkeät uutiset. Olemme täällä satamassa haastattelemassa, jos tänne sattuu joku rekkakuljettaja, koska Exoticilta ja satama... Mitkä ne oli vittu?
satamapandoilta tuli. Renkakuskit ajavat ihan helvetin kovaa täällä. No, sieltä tulee. Sieltä tulee, sieltä tulee. Haastattelua teiltä. Mitä? Haastattelua vaan. Juu, olemme tuossa kuulleet, että niin nuo satamapandat ja eksotikin väki ovat olleet sitä mieltä, että rekkakuljettajat ajavat täällä liian kovaa. On kyllä ihan paska puhetta, että kyllä mä ihan liikennesääntöjen mukaan täällä paiskittaan iskohiesä päivässä toiseen. Joo, onko palkkaus on kuitenkin niin kuin kuitenkin aika matala, että joudutte painaa pitkää päivää. On, että kyllä tässä joutuu tuplavuoroa painaa, että saa mukuloille uutta vaatetta ja koulutarviketta. Aivan, eli niin sanotusti eksotikin syytökset ja satamapandojen syytökset ovat aivan perättömiä. On aivan perättömiä ja ihan periseistä. Tässä on päivästä toiseen tapeltu, että en ymmärrä. Joo, aivan. Erittäin hyvä kuulla tämä sinulta tämä mielipide tähän kyseiseen asiaan, ja me jatkamme tästä selvittämistä. Sinulle erittäin hyvää työpäivän jatkoa ja palataan astiaan. Raimo Manninen täältä satamasta. Rekkakuljettajat ovat sitä mieltä, että kyllä aivan väärin perustein satamapandat ja eksotikin väki syyttävät heitä. He kuitenkin painavat liskan nimassa hommia, että saavat elätettyä. Otitko sä, vittu se tärä, olikohan se kännissä tai? No niin, Raimo Manninen satamasta, kuulemiin.